Ei oo totta, meillä on 6 Ankan poikasta. Voi että. Voi että. Sinneks te menitte äiskän luo? Kato siellä, niitä on. Oi taivas. Mulla jää sydällä kättä. Kyllä. Nyt meidän pitää saada sitä ankkasapuskaa ja vähän sen äkkiä. Niin pitääkin. Mistäköhän huomaa, että te olette Ankanpoikasia? Ranskassa vallittiin ranskalaista hyvää makua, paitsi ruoan makua. Se tarkoitti myös tyyliä, muotia, musiikin ja taiteen hienostuutta, tekemistä ja käsittämistä. Samalla se ilmesi Ranskan käsitystä omasta ja muiden kulttuurioiden identiteetistä. Moikkas meidän kanaset. Ranskalainen barokkimusiikki oli ranskalaisten mielestä ylivertaista, luonnollista ja hienostuutta verrattuna italialaisten ulospäin suuntautuneeseen teatraalisuuteen ja räikeyteen. Italialaisia, siis ulkoisten tieteellisiä valtioiden kansalaisia, tällainen hyvästä maasta kiisteli pitkän kiinnostus. Italialainen barokkimusiikki levisi vauhdilla ympäri muuta Eurooppaa. Italialaiset muusikot olivat suuressa suosiossa, puhumattakaan italialaisesta oopperasta. No niin. Saksalaisella kielialueella, siis lukuisissa pienissä ja suurissa hoveissa, oltiin avoimia niin italialaisille kuin ranskalaisille maille. Niitä yhdistettiin vielä saksalaiseen oppineisuuteen ja vaikka puolalaiseen tyyliin. Malliesimerkkejä kaikkia barokkityylejä yhdistävistä saksalaisista ovat Telemann ja Bach. He loivat erilaisista tyyleistä ja tekniikoista omat synteesinsä. Voi että te olette söpöjä ja sulosia. kokemuksessa Couperin halusi demonstroida, että tyylit voisivat myös Ranskassa elää yhdessä ja yhdistyä erinomaisin seurauksin. Kokonaisuudessaan Couperinin opuksen nimi oli Le Goût et Nuit, yhdistyneet maassa käsitteet kuin rauhallisesti valuvaa vettä. Ai, siellä ne meidän pikkuset on. No on. Sitten muusat herättävät Corellin ja johdattavat hänet Apollonin vierelle. Nopea